se joutuu tosi tarkkaan nyt miettimään toi terrieri. Ei sinne. Joo, no tämähän kuulkaa. Nythän se joutuu toimimaan. Pitää olla vaan se koira, kuka sitä ohjaa, niin täysjärkinen. Hyvä. Hyvä Unna. Hienosti. Mm. Nyt sillä liikkuu selvästi joku sukuelin. Kun tuli oikea mies kohdille, niin sitten. Joo. Se ei kuulosta kesykoiralta täysin semmoinen toiminta, että valikoi niin tarkkaan. Pappi niin tekisi vielä mennä mukaan, niin sitten taas vähän hätsähtää ja peruuttaa. Ja Unna! Tulee! Hyvä Unna! Hieno Unna! Tulee, tulee! Aiku ihana! Hyvä Unna, viisas tyttö! Loppujen lopuksi aika erikoista, että se noin halukkaan mehukkaan nartun luota lähti sitten taas juoksee pois. Joo. Ei mene niin kuin, tässä on niin kuin tavallaan epäloogisuuksia, mutta ne voi mennä vielä siihen piikkiin, että se on niin nuori ja sillä on niin iso data päässä. Että se ei itsekään tiedä, miten ne palikat on siellä pään sisällä. Mm. Että niin kuin sen ominaisuudet lähentelee ihan neroutta. Ja sitten ne on kaikki palikat hujan hajan. Ja hän on niin upea ja hän niin tietää, hän on niin rohkea, hän niin pärjää. Ja sitten yksi kaksi on tilanteessa, nyt en kyllä tiedä yhtään mitä tekisi. Hyvää kontaktia pitää tuo Rafa tuohon. Näinhän sen vissiin pitäisi sen hyvän johtajuuden siis mennä. Et mene sinne. Ei. No nythän meillä on kytketyt koirat, eiks niin? Ei. Unna, tuleppa tänne päin, kun siellä on se Manu. Noin, eikä oo. Niin, on kytkettynä ja hallinnassa. Vai onko hallinnassa? Kolme ihmistä näijän takia lähtenyt pois ja kukaan ei tykkää siitä. Mä rakastaa sitä, että muut haluaa. Että sehän on ihana tilanne. No niin. Että tota... Hän vaan, tuu vaan Unna, tule! Hyvä!